Ja se on morjesta. Silloin kun kierrettiin siellä Nauvo-korppoakselilla ja piti käydä siellä Sandössä, niin mä siinä videolla ja vähän veikkailin, että mähän menen väärään Sandööhön. Siellä niitä vissiin on aika montakin ja senpä takia me mennään sinne nyt uudestaan etsimään oikea Sandöö. Mutta koska nyt maisemat on sinällään muuten tuttuja vähän varmaan sinne lennettäessäkin, niin sattui nyt sopivasti tällainen uusi kone tulemaan tarjolle. Eli tämä on Carenadon tekemä kone. Ja niin, mä muistan, että mulla on se Turku-modi siellä edelleen, niin tulee kivat pätkimiset tosta. Mutta Carenadon tekemä kone, Vaco YMF-vitonen. Ja tällainen on ihan siis nykyisinkin tuotannossa oleva kone. Tämä taitaa olla vuodelta 2013, mikäli mä muistan oikein. Eli tämmönen vanhan ajan kakstason näköinen näin ulkoisesti. Mutta kun mennään tänne sisälle, niin nähdään, että on vähän uudempaa mittaria ja paneelia sun muuta. Eli tää on ihan nykypäivän standardeilla oleva kone. Pistetään se sieltä heti miten käyntiin. Virrat päälle, piikoni päälle. Polttoainepumppu. Ja hetkonen. Seossuhteet täytyy olla tietty tuolla. Okei. Okay. Koneen. Meillä on muuten varmaan bensapumppu. Otetaan tosta lefti, joo. No nyt, otetaan bensapumppu pois. Strobe Navi taksi. Ja tässä on kyllä siistit äänet siis ulkopuolelta. Siellä kuulosuojaimet äijällä päässä näköjään. Tää on siisti näköinen. Siellä on öljylämmöt noussut. Öljyn paineet ok. Sitten laitetaan avioniikka päälle. Nyt mulla on ihan manuaalisesti asetettu taas sää näyttää olevan 15 astetta lämpöä. Olin lähdössä jo livesäällä, mutta kun Turussa on tällä hetkellä lunta, niin mä ajattelin, että se ei ole niin tunnistettava paikka lumen kanssa ja saaristoon jotenkin kuuluu semmoinen kesä, niin mennään kesänäkymällä. Siellä näkyy vasemmalla ylhäällä kierroslukumittari vieressä toi nopeusmittari, niin kuin nähdään, niin siinä ei ole minkäännäköisiä niitä vihreitä palkkeja, ei ole niin kuin mitään, no okei, tässä kodessa ei olekaan mitään flapseja ollenkaan, mutta ei näy esimerkiksi, että missä kohtaa kone stallaa tai näin. Niin toi on vähän semmonen, että siitä meikäläinen ei ihan kauheasti osaa niin kuin arvioida niitä nopeuksia samalla tavalla kuin tottunut niitä värejä katsomaan. Sitten sellainen, mikä tossa kans pistin merkille, niin ne koneet, missä on peilit, lähinnä nyt taitaa olla se L19 Cessna, missä mä oon nähnyt peilin, mutta ne ei oo toiminut niinku ollenkaan, niin tässähän nyt meillä on takana esimerkiksi toi halli, niin täällä peilissä siellä näkyy taivasta ja hallia, ei todellakaan mikään tarkka ja varmaan tappais koneen aika hyvin suorituskyvyn osalta, mutta joka tapauksessa ne nyt niin kuin jollain tasolla toimii, ja mun mielestä, mitä mä tätä eilen esimerkiksi itekseni testailin, niin auringonlasku tuli aika nätisti noihin peileihin, mutta toi on niin kuin pikku juttu, että ne toimii edes jollain tasolla näiden valojen
ja tämmöisten taivaanrannan suhteen, niin tota, todella jees. Sitten siirretään toi tonne ja miespä me lähdetään etelään. Me lähdetään eli vitonen. Kiito, tie 26. Sitten otetaan toi käsijarru pois päältä. Ja tää on semmonen kone, että tässä on tää... niinku nähdään, niin tuolla perässä on ihan tuollainen tota... niin sanottu ostoskärry... ostoskärryrengas. Ja... se pääsee menemään täysin poikittain tonne alle. Ja... siinä vaiheessa, kun se menee poikittain, niin tämä kone jää jumiin. Ja tämä on todella herkkä tämä peräisin, niin kuin nähdään. Että tämän kanssa olla ihan älyttömän varovainen. Niin se on vähän semmoinen, että tota noin, kun esimerkiksi laskeutuu, niin mitä mä tätä testailin itekseni, niin mä pyörähdin kiitotiellä. Ja... sit se rengas jää poikittain ja mä luulen, että se johtuu pelin fysiikoista. Ui. Niin se ei tota noin... se ei siitä niinku jaksa lähteä liikkeelle. Siitä ei pysty tekemään niinku yhtään mitään. Sit varataan se taksivalo sinne laskeutumisvaloon. Mä nyt uskalla kauheasti jarrutella, kun tää heittää nokille. No, me saatiin lupa lähteä. Ja nyt on taas muuten semmonen homma, että mun on pakko ottaa toi kartta, koska mä en suoraan sanottuna tiedä reittiä, minne me mennään. Ja nyt tosissaan, kun tonne Turun suuntaan mennään ja mulla on se Googlen modi siellä, niin voi olla, että on vähän ongelmia. Mutta tän kanssa myös sit tosissaan tää niinku ilmaan lähtö aika mielenkiintoista, koska... tää ohjaus on hankalaa. Tässä on pakko saada toi takapyörä ilmaan. Vauhtia tarvitsisi olla semmonen 80. Tää on oikeesti niinku todella hankala nousta. Jos yrittää nousta niin, että sulla on koko ajan takapyörä maassa ja se ohjautuu siellä, niin tää käytännössä lähtee niinku lapasesta hyvin nopeasti. Sitten muutetaan vähän noita tota, seossuhteita. Katsotaas tuolta tota... nyt ensin täyskaasu ja muutetaan kulutus siitä. Se oli joku noin 14,5 kallonaa tunnissa. Se maksimikruise. Noin suunnilleen toi. Sitten muutetaan vähän trimmiä. Tää on kyllä niinku silleen, siis mä tykkään tästä koneesta tota noin, silleen, että kun tää on niinku nykyaikainen kone, niin tässä on saatu näitä lento-ominaisuuksia huomattavasti paremmaksi. Tää on niinku kaiken kaikkiaan todella tota, niinku vakaa lennettävä ja tää on niinku ilmassa helppo, että tän kanssa on maassa ne ongelmat. Täällä me tullaan, mä otan ton ulkokuvakulman tohon. Täällä me tullaan tähän Google Maps Turkuun. Mä nyt on tosissaan tän tähän jättänyt, vaikka tää nyt on ruudunpäivityksen kanssa ongelmia aiheuttaakin. Et nyt me tullaan tästä Logomon
ohitte ja Turun kauppatorihan näkyykin tuossa etuvasemmalla. Ja Aurajoki jää sit sinne ja testailin, niin tämähän oli yöllä yllättävän ok, eli täällä näkyy katuvalot, oli noin tärkeimmät kirkot sun muut oli valaistu, että taloissa ei ollut valoja. Ja sit mä testasin myös talvella, niin jopa kaikki puut ja kaikki meni lumeen, vaikka oli kyllä aika rujon näköistä touhua kyllä, mutta otetaan tonne siis sitten 120 ja 475. Noin, ja pyydetään lennon seuranta. Nyt me ohitettiin sitten toi Turku. Ja käytännössä nyt niinku Hirvensalo jää sitten tohon noin. Ja Kuusisto jää tohon. On kyllä harmi, miten noi esimerkiksi nyt Kuusiston masto, niin se ei tästä näy, kun me ei ole tarpeeksi lähellä, niin toi peli ei piirrä sitä niinku. Ani laskeutumisvalo, se jää mulla aina. Niin näköjään auta, vaikka mulla on tuolla omissa mittareista vilkkuvalo ilmoittamassa siitä, että pitäisi ottaa. Nyt me ollaan, tää mikä tähän nyt jää, niin tulee 2 kertaa. Ja tää on 2 kerran järvi. Tää on aika jännä, tää on niinku täällä iso saari, mikä keskellä on sitten järvi. Ja ei oo mikään pikkujärvi sentään. On mutta ihmeellinen trimmi tässä koneessa, kun joko tää nousee tai sit se laskee todella paljon, ettei oo niinku oikein välimallia. Aika paljon ihmispelaajia tuolla liikenteessä näköjään on tälleen sunnuntaipäivällä, kun mä tätä videota teen. Niin kun hetkellä, nyt mä kaadan väärää suuntaa. Tonne päinhän me ollaan menossa. Tohon jää nyt sitten, eipä se nyt ole iso lenkki, tehdään lenkki. Tohon jää Parainen. Parainen nyt käytännössä niinku eteen tuohon kohtaan. Toi on varmaan Paraisten urheilukenttä. Mä voisin ainakin kuvitella näin. Itse asiassa tuohon trimmaukseen kyllä hämää se, että tää konehan silloin, kun tää menee suoraan, niin tää näyttää täältä ohjaamosta niinku tää olisi pystyssä. Niin tämähän on nyt käytännössä suorassa. Niin se vähän näyttää. Tää on muuten, mä en ookaan nyt tän maastonmuotomodin jälkeen käynyt. Täällähän on tää kaivos, koska sehän on oletuksena niin hyvin semmonen, miten mä nyt sanoisin, niinku
tasainen kuoppa. Tähän jää nyt Paraisten terveysasemaa ja paloasemaa alle. Otetaan vähän tota korkeutta pois. Mä luulen, että mä teenkin nyt tästä Paraisista nyt jälleen kerran tämmösen esittelyn tähän samaan, koska mä oon muistaakseni täältä ennenkin tehnyt, mutta tosissaan nyt noin maastomuodot on sen verran paremmat, että toi zoomi on kyllä, se on todella herkkä. Mennään täältä, nyt otetaan niinku tää korkeus ensin pois, niin. Eli tähän jää Paraisten vierasvenesatama. Ja siinä on ravintoloita sun muita sitten tossa rannalla. Ja Munkviikin uimaranta jäi tuohon, varmaan missä noi laiturit näkyy. Mennään täältä nyt. Takaisinpäin. Munkviikin puisto jää tuohon suoraan eteen. Näitä mä en oikein tiedä, mitä tässä on. Kiertäis tää asuinaluekin täältä. Täältä löytyy ainakin Merituulen päiväkoti nyt tästä ihan hetken päästä meidän alta. Tästä jostain. Ja täällä on varmaan toi iso harmaa laatikko. Ei ole ton näköinen oikeesti, mutta on Sale. Täällä on jonkinnäköinen kallio ja mikähän näköalamesta siinä päällä on, ei näy kartassa. Vai näkyykö, jos mä zoomaan lisää? Ei näy. Tässä näyttäisi olevan jonkinnäköinen teollisuusalue. Täällä on vähän sen suuntaista firmaa ainakin. On rengasliikettä ja rakennusliikettä ja tällaista. Paraisten koirapuisto jää nyt tähän ton tien vasemmalle puolen tässä meidän alla nyt pikkuhiljaa. Sitten tähän oikealle jää Kruunupuisto ja sitten on K-Supermarket Reimari. Toi tossa. Se on vähän isompi K-marketti sitten, ja sitten täällä toisella puolella näkyy tommonen vastaava rakennus, niin se on S-marketti. Ja sitten tosissaan täältä tulee sitten nämä paloasemat ja terveyskeskukset jää tähän kohdalle. Paraisten ratsutalli jää nyt meidän alle. Ja täällä on sitten Paraisten jäähalli, eli hetkonen, tässä on sekä Aktia-areena että Paraisten jäähalli. Sitten on Paraisten koulu jää tähän samaan ryppääseen. Paraisten urheilu- ja nuorisotalo jäi siihen, ja sitten täällä on näitä. Nyt nämä alkaa niin kuin tämmöiset kaiken näköiset hiekkakuopat, louhokset, kaikki tämmöset niinku vastaavat, niin alkaa tota näyttämään huomattavasti paremmalta. Eli tää on niinku Paraisten kalkkilouhos. Että tää on niinku oletusmaisemana, niin tää on semmonen pienehkö kuoppa tässä, ja ei oo mitään tämmösiä epätasaisuuksia, niinku tässäkin on tämmöset niinku tavallaan portaikot, mistä noi ajoneuvot varmaan kulkee, niin tota, ei ole mitään semmosia siinä oletusmaisemassa.
tää alkaa niinku oikeesti näyttämään aika hyvältä. Eli tää on Nordkalk ja Finnsement. Finnsementti löytyy täältä. Ja täältä meillä löytyy sitten ihan täältä kärjestä niin Furuviikin kartano. Täältä, siinä on kartanon maat. Näkyykin tämmönen vähän parempaa pihaa. Sitten tossa, missä on toi laituri, niin se on Juppiikin ranta. Suomeksi Paloranta. Ja täältä tuli tää vierasvenesatama sitten. On kyllä niinku pikkuhiljaa jo aika vaikuttavan näköinen tämmönen kalkkilouhoski tässä pelissä. Ja jättä, mä tykkään niin paljon tästä tän koneen moottorin äänestä kyllä. Siis varsinkin täältä niinku ulkokuvan kulmasta, niin tää on kyllä hieno. Näin. Sitten otetaan vähän taas tuolta tommonen niinku cruise-moodi päälle ja otetaan nyt se Sandö sitten suunnaksi. Ja se on tosissaan kun Googleenkin, kun pistät sen Sandö, niin se ehdottaa sitä Santasaarta. Ja tää Sandö, mitä haluttiin nähdä, niin oli käytännössä siinä nauvon vieressä. Joten mä lensin niinku hyvin läheltä, mutta silti niin kaukaa. Katsotaas, miten se näyttää kulutukseksi. 11,8 kallonaa tunnissa, nyt ihan ok. Elikkä, aletaanko me lähestymään sitä jo? Hetkonen, tuolla näkyy nauvon lautta. Otetaan sitä kartta hetkeksi tuolta pois. Eli tuolla on Prostvik ja pikkunauvo. Okei. Elikkä, katsotaas täältä nyt. Eli täältä menee nyt tosissaan tää tie tonne nauvon lautalle. Tää on itseasiassa varmaan ihan ok korkeus katsella tätä nyt. Sen verran mä teen nyt, että mä vaihdan tuolta ton oikeanpuolimaisen tankin käyttöön, niin tulee vähän tasaisemmin tätä polttoainetta kulutettua. Mutta täältä nyt tullaan tätä tietä pitkin ja tosissaan tuolta sitten nauvon lautta alkaa. Et täällähän me kierrettiin silloin viimeksikin. Ja täältä kun
täältä kun sitten tota noin... Jatketaan. Siellä oli sen auon lautta ja siellä näkyy se autojonokin sinne lautalle. Niin mehän mentiin tästä silloin tota noin suoraan tonne nauvoon, seurattiin tätä tietä, koska me oltiin siellä Sandössä sitten käyty silloin. Mutta koska se oli väärä, niin mennään nyt tällä kertaa sitten oikealle Sandön saarelle, eli se on käytännössä täältä, kun lähdetäänkin tänne päin. Niin, hetkonen, onko se sitten tämä saari täällä? Tää, missä on monen järvikin tuolla tota matkan varrella, niin mun mielestä se oli se. Ainakin toivon, että nyt oltais oikein Sandön liepeillä. Kierretään tää koko Sandö tässä nyt. Koska se oli se edellisen videon toive, mitä varten koko lennolle lähdin, niin se jää aina sitten harmittamaan, kun on väärässä paikassa. Eli mun käsittääkseni tän nyt pitäisi olla sitten Sandöitä, joo. Täällä on ihan komea niin kuin tämmönen järvi täällä saarella kanssa. Tää on nyt jonkun verran ainakin tämmöstä mökkiasutusta. Siinä on komeet laiturit. Sielläkin näkyy laiturit, mutta ei oo oikein mitään rakennuksia. Vähän niinku venettäkin tavallaan laiturissa. Siinä on jonkinnäköinen tämmönen kallio, näkyy ihan selkeästi noussu. Ja tää on Sandösund. Ja Sandon tie on tässä toi silta. Täälläkin on tämmöstä vähän kallio näyttää olevan. Täällä on vähän enemmästi jo. Täällä on niinku vieressä näitä taloja taitaa olla. Maiseman tai meriolosuhteiden kannalta parempi. Tehdään siitä tommonen... Tää on kyllä hienon näköistä seutuu. Et jos täällä niinku mökki on tai sitten vaikka asuis ihan vakituiseenkin, niin tota... Olis kyllä komeet maisemat. Mä en tiedä, asuuks täällä yhtään vakituista, että millainen tää niinku esimerkiksi talvella sitten on. Pääseeks täältä miten fiksusti vaikka kulkemaan. Siinä vähän niinku hiekkarantaa vai bukittaako toi vaan? Vähän näyttäis niinku... Olis tossa rannas vähän jotain hiekkarantaa tai jotain.
tai niinku siinä veden alla. Tää on Traxxören, tää poukama tai tää tässä. Sitten täällä on muuten komea hiekkaranta, oikein tämmönen pitkä. Ai että on muuten hieno. Sielläkin on vähän laituria taloa. Tää on oikein kyllä niinku todella upea. Mitäs tää niinku... No, täällä on vettäkin aika pitkälti, ettei oo ihan toisissa saarissa kiinni täältä puolen kyllä. Ja tää osa saarta on Hamnäs. Tää on Hamnäsviken. Ja se Sandöntie menee tästä nyt sitten niinku läpi tän koko saaren näköjään. Ja siinä on tämmöstä pari pienempää saarta sitten vieressä. Tää pikkusaari tässä on Haraholm. Ja sit toi osa saarta on Österrudden. Eli onks Öster niinku itä ja... Ei toi ruotsinkieli valitettavasti meikäläisellä... Ei ollut koulussa kovinkaan vahvaa, eikä sen jälkeen tullut sitä opeteltua. Ei ollut englantikaan vahva, nyt sitä on sen verran tullut opittua aikuisiellä pelien ja TV-sarjojen kautta, että nyt niinku sen kanssa pärjää silleen, että ymmärtää sen tai jo käytännössä kaiken, että... Mut tää on niinku mun mielestä, mua jotenkin niinku aina kiinnostaa tämmönen, kun on just saaristossa saari, minkä keskellä on sitten järvi. Tosin tossakin näkyy kartassa, että tossa olisi joku kaistale. Meneekö tässä oikeesti kaistale keskellä? Koska tossa Googlen kartassa näkyy, ja tässä tää on ihan yhtenäinen saari. Semmonen oli se Sandö. Mä haluan käydä katsoa tuolla vielä ton pikkusaaren, että mikä se on, kun siellä on puut tolle. Törtä. Oliko sille joku nimi? Nimi sille Kivikari. Siellä pari puut törttää. Mä jotenkin vähän veikkaan, että siinä ei oikeasti puita oo. Tai no mistä minä tiedän, vaikka olisikin. Ja sitten mä ajattelin, että me lennettäis sinne samaan Genböleen, missä me tai mistä me lähdettiin silloin viimeksi, mut silloinhan me tultiin tuolta vähän eri reittiä, koska me mentiin sinne väärälle Sandön saarelle sit silloin. Mut joo, mä toivon, että nyt me ollaan oikealla Sandön saarella tällä kertaa. Ja on kyllä niin kuin, tää on hieno paikka, ei voi muuta sanoa. Ja kyllä niin kuin tällä seudulla niin kuin kelpaisi kyllä vietellä aikaa. On kyllä meinaan upea.
on kyllä koko saaristo, ei siinä mitään. Jaha, nyt toi. Näköjään katkoo yhteyksiä tonne mun laitteisiin toi simu, mutta eipä nyt kai se niin haittaa. Ja taas tuolta vähän tota. Matkanopeus taas sitten käyttöön ja lähdetään sinne Genpöölen suuntaan lipumaan täältä. Ja tää on ilmeisesti siis tää kone, niin mitä mä kattelin, niin tätä on tosissaan tehty. Mä ymmärsin, että 1930 vuodesta asti. Ja sitten on toki niinku muuteltu pikkuhiljaa, mutta ja tää uusin olisi vuodelta 2013 mallisarja, mikä nykyisin on myynnissä. Ja tästä on olemassa myös vesitasoversio, mikä on niinku aika aika siisti mielikuva, että tämmösen kanssa pääsis veteen laskeutumaan, mutta tässä Carenadon versiossa ei oo sitten vesitaso tarjolla. Ja tosissaan mitään flapseja tässä ei oo. Eli tämän kanssa kun mennään laskuunkin, niin sitten täytyy kyllä muilla keinoin saada sitä vauhtia pois. Ja on kieltämättä vähän semmonen kone, että tuppaa kyllä, kun ottaa korkeutta pois, niin se tuppaa koko ajan kyllä liukumaan vähän niinku turhan kovaa. Otetaan tuolta toi. Tänne pitäisi olla 7000, mutta pistetään nyt 1200, kun lennonjohto käskee ton transponderin. Ja tuolta Genpöölle otetaan sinne yhteyttä, eli 122, ja muutan siis tonne niitä 122 ja 900. Noin. Muutan sen toiselle puolen. Ja nyt kun mulla on manuaalisää, niin mennään käytännössä siihen suuntaan. Eli me mennään nyt suuntaan 12. Me laskeudutaan sitten suuntaan 7. Eli 1. Full stop landing. Ja ilmoitetaan sijainti. Kuuden mailin päässä, niin mä muutan ton miksturenupin tuolta tonne täysille jo tässä vaiheessa, ettei se unohdu. Tuulta joku 2 metriä sekunnissa, niin se on ihan se ja sama, että mihin suuntaan tässä sitten mennään. Ja toi vielä pois. Ja toihan oli toi Genpöölen kenttä, oli semmonen nurmikkokenttä, niin se on ilmasta huomattavasti hankalempi havaita kuin oikeastaan noin mikään noin muu. Sieltä alkaa kenttä pikkuhiljaa näkymään. Mä luulen, että mä ilmoitan suoraan, että me ollaan tuolla base legillä.
vähän tänne päin. Nyt mä otan jo vauhtia pois tässä vaiheessa. Se on jossain tuolla. Koen tässä menee tää vesistö. Otas muuten näitä laskeutumisvalot päälle. Tämän kanssa tarvitsisi laskuun tulla noin 80. Tässähän on... Tää on mailimittari. Eli ei oo solmuina eikä kilsoina. Tai se on niinku alle 80. Onkohan se toi vihreä kaistalle tuolla. Taas ihan tarkkaan muista. Siitä on aikaa, kun mä oon tänne laskeutunut ja eikä tullut taas silloin kun täältä viimeksi lähdettiin, niin ei tullut kyllä oikein katottua, että... Ei se voi tää olla. Tämä? Ei. Mitä ihmettä? Täytyy sanoa, että mä en kyllä niinku... Mä en nyt tunnista sitä, että mikä se on se kiitotie tässä. Mä lennetään nyt sen päällä. Onko se niinku... Onko se tämä tässä? Tossa on viiva. Ja toi kaistalle tohon vai tommonen vino? Ei se toi voi olla. Mä painan... Ei jumaan kautta, mä... Noniin, mennään tonttiin sitten. Ei laskeuduta ollenkaan. Voi hitto. No, kerrankin näin. Nyt mä täytyy sanoa, että mä en erottanut sitä kenttää siinä ollenkaan. Rupesi... Ei hitto. Missä? Mun täytyy pakko katsoa tota... Pakko katsoa täältä tota noin... Eli tän näköisestä kartasta mä seuraan tota, mistä me mennään. Me oltiin tossa. Kyllä sen oli pakko se olla tää näin. Missä se viiva näkyis. Ja se olisi toi. En olekaan ihan hetkeen muuten tonttiin mennyt millään koneella, mutta nyt mä en päässyt näyttää sitä laskeutumista tuolla koneella. Toi on, kun mä käänsin kuvakulmaa silleen, että lähdin kääntämään koneet väärään suuntaan, niin kyllä tän täytyy olla se kiitotie. Ei vitsit. Siinä on Raksfjärdin K-marketti. Eli tällä tavalla mä niitä pystyn teille kertomaan, että mitä missäkin on. Kun ne näkyy kaikki täällä näin, niin mä toiselta näytöltä sitten aina kattelen, että miten tota noin, missäkin on, mutta ei auta. Nyt tällä kertaa päädyttiin tälleen, mutta toivottavasti oltiin oikein Sandön luona edes. Se on tältä erää. Morjesta!